Salom. Mieleen tuli tehdä tämmöinen pieni tallenne siltä varalta, jos joskus kuolen. Sanon jos, koska kaikki eivät kuole, niin kuin täällä 1. Tessalonikalaiskirjan 4. luku sanotaan näin, ja kesä 16. Sillä itse Herra on tuleva alas taivaasta käskyhuudon, ylienkelin äänen ja Jumalan pasunan kuuluessa, ja Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin. Sitten meidät, jotka olemme elossa ja olemme vielä täällä, temmataan yhdessä heidän kanssaan pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin, ja niin me saamme aina olla Herran kanssa. Lohduttakaa siis toisianne näillä sanoilla. Eli se ei ole mikään surun aihe, kun täältä lähdetään sitten Jeesuksen kanssa taivaan valtakuntaan, niin kuin tuossa jakeessa 13kin sanotaan, että emme tahdo teidän olevan tietämättömiä poisnukkuvien osasta, ette te murehtisi niin kuin muut, joilla ei ole toivoa. Eli meillä on se toivo, koska olemme elämän Jeesuksen käsin jättäneet ja hänen sovitustyöhönsä turvautuneet. Meillä ei itsellä ole mitään tekoja eikä ansiota, vaan se on yksin se Jeesuksen ansio ja ristin työ, mihin me turvaudumme. No katsotaanpa sitten tuolta kolossalaiskirjeestä, niin 1. luvusta. Jakeesta 13. Jumala on pelastanut meidät pimeyden vallasta ja siirtänyt meidät rakkaan poikansa valtakuntaan. Hänessä meillä on lunastus, syntien anteeksi saaminen. Hän on näkymättömän Jumalan kuva, koko luomakunnan esikoinen. Sillä hänessä luotiin kaikki, mitä on taivaassa ja maan päällä, näkymättömät ja näkyvät, olivatpa ne valtaistumia tai herrauksia, hallituksia tai valtoja. Kaikki on luotu hänen kauttaan ja häneen. Hän on ennen kaikkea muuta ja hänessä kaikki pysyy voimassa. Hän on ruumiin seurakunnan pää. Hän on alku kuolesta nousteiden esikoinen, jotta hän olisi kaikessa ensimmäinen. Sillä Jumala näki hyväksi, että kaikki täyteys asuisi hänessä, ja että hän tehden rauhan hänen ristinsä veren kautta sovittaisi hänen kauttaan itsensä kanssa kaiken, niin maan päällä kuin taivaassa. Eli tämän ristin työn kautta niin meillä on pääsy jo nyt siihen Jumalan pojan rakkauden valtakuntaan, jossa me elämme täällä jo, mutta emme silleen, että näkisimme sen välttämättä fyysisillä silmillä, vaan katsomme sitä vielä hengellisellä silmillä, että sitten se aikanaan usko vaihtuu siihen näkemiseen. Mutta tämän sovitustyön perusteella meillä on rauha hänen ristinsä veren kautta. Katsotaanpa sitten Filippiläiskirjeestä, mitä Paavali siellä sanoo tästä. Hän siellä sanoo, että elämä on minulle Kristus, ja katsotaan tuosta jakeesta 21 eteenpäin. Sillä minulle elämä on Kristus ja kuolema voitto. Jos minun on elettävä lihassa, se tuottaa hedelmää työlleni, en tiedä kumman valitsisin. Olen ahtaalla näiden kahden välissä. Minulla on halu lähteä täältä ja olla Kristuksen kanssa, sillä se olisi verrattomasti parempi. Mutta teidän vuoksenne on lihassa viipymiseni tarpeellisempi. Ja näinhän se on. Paavali vielä muutaman vuoden sitten eli tämän jälkeen, mutta hänellä oli vielä tarpeellista olla tällä maan päällä. Hänellä oli tärkeä tehtävä niin viedä tätä Jumalan sanaa ja evankeliumia eteenpäin. Ja kirjoittaa näitä kirjeitä, joita mekin nyt saamme tässä lukea sitten. No mennäänpä sitten Johanneksen evankeliumiin, käydään täältä muutamia jakeita läpi. 1. luku ja jae 12. Mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi oikeuden tulla Jumalan lapsiksi, niille, jotka uskovat hänen nimeensä. No minä sain tämän voiman ja oikeuden 1.3.83 tulla junamatkan aikana. Siellä minulta kysyttiin, että haluanko minä tulla uskoa, ja minä sitä haluan. Eli minä sanoin vain kyllä Jeesukselle, ja
Jeesus tuli asumaan minun sydämeen, niin kuin eräs laulukin kertoo, että siellä missä sydän auki on, sinne Jeesus tekee asunnon ja uskoa ei synny omivoimiin, vaan ilmaiseksi sen anova saa. Ja näin lahjoitettiin minulle tämä usko sitten. Ja sain kokea siinä hetkessä semmoisen sisäisen rauhan, levon ja vapauden. Ja sillä tiellä sitä on sitten nyt menty sitten eteenpäin siitä lähtien. Katsotaanpa sitten tuolta tuo tuttu jäi 3 ja 16. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainutsyntyisen poikansa, ettei yksikään, joka hänen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Eli tämähän se on se päämäärä, että me olisimme täältä aina valmiita lähtemään ja tietäisimme sen, että elämä sitten jatkuu sillä ikuisuudessa, että tämä on vaan semmoinen lyhyen kestävä välivaihe, mikä nyt täällä eletään. Ja sitten tuossa Johannes 6. luvussa jakeessa 37 sanotaan näin, että jokainen, jonka Isä antaa minulle, tulee minun luokseni, ja sitä, joka tulee minun luokseni, minä en ikinä heitä ulos. Eli ei tarvitse pelätä, että Jeesus sitten hylkäisi, vaan kun me pidämme hänen kädestään kiinni ja hänessä riipumme, niin saamme luottaa siihen, että hän meitä kantaa joka päivä ja vie perille asti. 10. luku ja 28. Minä annan heille iankaikkisen elämän. He eivät ikinä joudu kadotukseen, eikä kukaan ryöstä heitä minun kädestäni. Isäni, joka on antanut heidät minulle, on kaikkia muita suurempi, eikä kukaan voi ryöstää heitä isäni kädestä. Eli me saamme todellakin luottaa siihen, että ei mikään voi meitä erottaa sitä Jumalan pelastuksesta eikä Jumalan rakkaudesta. Ei henkivallat eikä mikään, ei tuska, ei vaino, ei sairaus, vaan hän kaikissa tilanteissa kykenee pitämään meistä huolen. No katsotaanpa sitten vielä sitä meidän päämäärästä Johannes 14 täällä alusta tästä, niin älköön teidän sydämenne olko levoton, uskokaa Jumalaan, uskokaa minun. Minun isäni kodissa on monta huonetta, ellei niin olisi, sanoisinko minä teille, että menen valmistamaan teille sijaa. Vaikka minä menenkin valmistamaan teille sijaa, tulen takaisin ja otan teidät luokseni, että tekin olisitte siellä, missä minä olen. Ja minne minä menen, sinne te tiedätte. Tuomas sanoi hänelle, Herra, emme tiedä, minne sinä menet, kuinka voisimme tietää tien. Jeesus vastasi, minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan tule Isän luo muuten kuin minun kauttani. Eli Jumalan luo on vain se yksi tie, Jeesus tie, minkä hän on meille hankkinut ja valmistanut. Ei ole muita teitä sinne Jumalan luokse olemassa. Ja tällä tiellä me saamme täällä vaeltaa ja toivon, että myös sinä rohkeasti astut tälle tielle, jos et ole vielä astunut, että se on kyllä monin verroin parempi tie kuin se tie, mitä jos eletään ilman Jeesusta, ilman Jumalaa, ilman pyhää henkeä, niin se on monestikin aika vaikea se tie, missä vihollinen sitten pääsee kiusaamaan ja tekemään omia töitään, että paljon parempi on elää elämä täällä Jeesuksen seurassa ja luottaa siihen, että hän antaa meille joka päivä sen voiman, mitä me tarvitaan ja todellakin niin kantaa ja vie perille asti, että näillä sanoilla tahdon toivottaa sinulle Jumalan siunausta ja jos ei täällä tavata, niin tavataan sitten taivaassa. Amen.